Siunausta. Amen. I will use this place. Yeah. God is good. Jumala on hyvä. All the time. Ja aina. All the time. Aina. God is good. Jumala on hyvä. I'm trying to imitate the Africans that are not here. Yritän matkia afrikkalaisia, mutta en ehkä osaa. And I can do it because I have about 2 or 3% African in my blood. No ehkä osaan, minulla on noin 2-3% afrikkalaista verta. In case that heritage exam is okay. Ehkä tämä mun perintö vaikuttaa siellä. Yeah. And my African brothers and sisters gave me a very nice asu. Afrikkalaiset veljet ja sisaret lahjoittivat minulle hienon asun. And they say, now you can use it, despite you earn only a button. I can't hear. Now you can use it. Yeah, nyt voin käyttää sitä. Yeah, despite you earn only a button. Vaikka olet vain ehkä napin verran afrikkalainen. Yeah, okay. Yes. We have a PowerPoint that is coming soon here. Thank you, Arto. Pitäis tulla slaidit. And thank you, Mikko, also that some cancellations of the leading of the ceremony, and then Mikko just at the last time just took the place. Hyvä, Mikko, otit paikkasi tosiaankin nopeasti tässä tilanteessa. You are brave. Olet rohkea mies. Yes. Hyvä. Yeah. What is your first thought? Mikä on sinun ensimmäinen ajatuksesi? When you hear the word help. Kun kuulet sanan apu tai auta. Does it bother you? Vaivaako se sua? Do you let it go? Annaks sen vaan mennä? Do you feel moved to help? Vai tuleeko sinulle semmoinen liikutus, että nyt pitää toimia, tehdä jotain? Or do you think that you yourself need help? Vai ajatteletko kenties, että no mä tässä avun tarpeena olen? What about if we make it more specific and say need help? Mitä jos tarkennetaan vielä? Tarvitsee apua. Tarvitaan apua. And in my experience, mun oma kokemukseni mukaan, when we have done some evangelism practices, esimerkiksi kun ollaan evankelioitu in the streets of Turku, tuolla Turun kaduilla, with youth, ja nuorten parissa, we discovered that if you ask from people, can you help me? Kun me kysyimme ihmisiltä, tarvitsetko apua? Just for answer some question or something like that. Ihan vaan tälleen keskustellessa esittäessä kysymyksiä. They are very eager to help. Ihmiset on hyvin halukkaita auttamaan. And also when we have a very difficult job. Ja tehtävä on tietysti vaikea. And someone come to help us. Joku tulee auttamaan meitä. We feel very great. Tulee tietysti hyvä olo siinä kohtaa. I would like to look with you one of the words of Jesus. Tarkastella Jeesuksen sanoja. Where I think we need a lot of help. Jossa koen, että me tarvitaan paljon apua. That's sen kanssa. Matthew 28. Ja se on se Matteus 28. I believe this word must be the biggest one challenge of all. Ja uskoisin, että tämä on ehkä se kaikista suurin haaste. How to go? Miten ihmeessä meidän pitäisi mennä? And to go, we need help. Mennäksemme tarvitsemme apua. We need the strength. Me tarvitsemme myös voimaa. Courage. Me tarvitsemme rohkeutta. We need a calling from God. Me tarvitsemme oikeastaan kutsumuksen Jumalalta. Tai kutsun. Yeah, and the vocation from our inside. Ja sen lisäksi tarvitsemme sen kutsumuksen. And we need love. Tarvitsemme myös rakkautta. We need anointing. Ja voitelua. We need prayer. Tarvitsemme rukousta. We need whoever send us. Ja sitten meidän pitää tietää, kuka meidät lähettää. And we need ja paljon tarpeita. Tarpeita on paljon. So God says that each of us are his helpers. Jumala siis sanoo, jokainen meistä on hänen auttajansa tai apurinsa. Yeah, let's look that in Corinthians 3:9. Katsokaa Korintolaiskirjeen 3. luvusta, eli 1. Korintolaiskirje 3:9.
For we are God's fellow workers. Sillä me olemme Jumalan työtovereita. And before thinking about our work, ja ennen kuin ajatellaan sitä työtä tehtävää, or our salary, tai kenties jopa palkkaamme, let's see whom we will work with. Ja kuka on se, kenen kanssa me tehdään töitä? So the work must be done in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaikki työ tulee tulla tehdyksi Isän, Pojan, Pyhän Hengen nimessä. And the Father sent the Son because of his love to the world. Isä lähetti poikansa rakkautensa tähden. The Son came. Ja poika tuli. And taught us the way to the Father. Ja osoitti meille tien Isän luokse takaisin. And gave his life for all of us sinners. Ja antoi elämänsä kaikkien syntisten puolesta. And save us from hell of eternity. Pelastaaksemme meidät ikuiselta kadotukselta. And then he sent the Holy Spirit. Ja sitten hän lähetti Pyhän Hengen. For the rest of the work. Tehdä voimaksi. So now, joten nyt sitten, the Holy Spirit is fulfilling exactly what he want the works to be done. Eli Pyhä Henki nyt sitten auttaa meitä toteuttamaan sitä työtä, mikä pitäisi tehdä. And without him we cannot do it. Ja ilman häntä me emme sitä pysty tekemään. So we can say that the Holy Spirit is our partner. Voisimme sanoa, että Pyhä Henki on meidän työkumppani. Onko se helppo tulkata tätä, on enemmän sanoja sille? Ei, se on hyvä. Okei. Okay. So he has all the intelligence and wisdom. Hänellä on kaikki se viisaus, kaikki tieto, kaikki ymmärrys. All the passion. Ja kaikki se intohimo. And all the power. Ja kaikki voima myös. And he has all the influences. Ja hänellä on kaikki se vaikutusvalta. And all the resources. Ja kaikki materiaalit, aineistot, lähteet. Yeah, and he has 2000 years of experience. Ja 2000 vuotta kokemusta. So you must ask, why does he need us? Joten voit esittää kysymyksen, miksi hän meitä tarvitsisi? Or does he really need us? Tai tarvitseeko hän edes oikeastaan meitä? Well, let's check the word of God. No, tarkastellaanpa Jumalan sanaa vielä. Jesaja 6:8. Jesajan 6:8. Jesaja 6:8. Then I heard the voice of the Lord as he was asking, whom will I send? Who will go for us? And I replied, here I am, send me. Ja minä kuulin Herran äänen sanovan, kenenkä minä lähetän, kuka menee meidän puolestamme. Minä sanoin, katso, tässä minä olen, lähetä minut. And although our heads are not enough to understand why he needs us. Ei meidän ymmärrys riitä sille, miksi hän nyt meitä tarvitsisi. Or what for he needs us. Ja mistä syystä. He is calling us. Hän silti kaikesta huolimatta kutsuu meitä. And he is sending us. Ja lähettää myös. But he promised to be with us every day if we are in this task. Ja hän lupasi todellakin olla meidän kanssamme. Every day till the end of the world. Joka päivä maailman loppuun saakka. Now let's go back to this 1 Corinthians 3:9. Palataan siihen korintolaiskirjan kohtaan, siihen 1:3-9. What does it mean fellow workers? Mitä tämä työtoverus oikeastaan tarkoittaa? And the original word there was synergos. Eli se alkuperäinen sana kreikan kielellä on se synergos. It comes from a very well-known word. Se on käytetty sana. Yeah. Synergia. Joka on siis synergia. This is very modern word. Se on oikeastaan aika käytettykin sana tässä ajassa. And this word means that when 1 + 1 is more than 2. Tarkoittaa siis, että on enemmän kuin osien se summa. 1 + 1 on enemmän kuin 2 tavallaan. So when you put 2 together. Eli kun 2 laitetaan yhteen. And the result of their strength is more than 2. Ja kun nämä voimat yhdistyy, niin tuloksena on enemmän kuin 2. This sounds to me like the Psalm 133. Tämä kuulostaa ihan psalmilta 133. When the
People of God is together, united in harmony. Kun Jumalan kansa on yhdessä, yksimielisiä. God pours his love, his blessing. Jumala antaa rakkauden ja siunauksensa. And eternal life. Ja ikuisen elämän. Because he's there. Ja koska hän on siellä läsnä. I thought that sharing the message of salvation was to ask the help of God. Ajattelin aina, että evankeliumista kertominen on tämmöistä Jumalan apua pyytämistä. To ask the help of God to help the lost. Että pyydetään Jumalalta apua auttaaksemme kadonneita. And I suppose that it was a kind of hierarchy. Ajattelin, että siinä on tämmöinen hierarkiasuhde, arvosuhde. Surely God was there on the top. Joten varmasti Jumala on siellä kaikista ylimpänä, olisi. Helping me to help others. Ja hän sitten auttaisi minua auttamaan toisia. And I was somewhere near God. Ja mä olin jotenkin lähellä Jumalaa. And the lost were there. Ja sitten nuo kadotetut on jossain tuolla alempana. Where I used to be once. Ja siellä, missä minä joskus olin. God above. Jotenkin Jumala ylhäällä. Me near God. Minä siellä lähellä. And the lost one there. Ja sitten ne kadotetut oli siellä jotenkin siellä jossain alhaalla. And I imagine that in a better way now. Ja nyt tänään ymmärrän sen paremmin sen asian. Because the word of God says that God came down. Koska Jumalan sanahan sanoo, että Jumala tuli alas. He left everything he had. Hän jätti kaiken sen, mitä hänellä oli. All his glory. Kaikki se kunnia. And he came to our level. Ja hän tuli meidän tasollemme. And he came with the whole kingdom of God. Ja hän tuli koko valtakunta mukanaan. And he came to tell me that he loves me. Kertoakseni minulle, että hän rakastaa minua. And to save me. Ja pelastaakseen minut. And then he called me. Ja sitten kutsui minut. To do the same he did. Tekemään sen saman, mitä hän teki. To come down. Ja tullakseen alas. And share this. Ja jakamaan tämä asia. So we are receiving the salvation. Eli me vastaanotamme pelastuksen. Leaving that ancient pedestal. That position just coming down. Jätetään se vanha tämmönen korotettu järjestelmä ja ollaan samalla tasolla. And trying to understand that lost one near me. Ja ymmärtää sitä kadotettua minun vertaisena siinä lähellä olevana. Try to understand their language. Ymmärtää sitä kieltä, jota he puhuu. Try to understand what they mean when they say God. Yrittää ymmärtää, mitä he tarkoittaa, kun he sanovat vaikka Jumala. What they means for them the word of God. Mitä he tarkoittavat? Mitä heille tarkoittaa Jumalan sana? What they means for them love. Mitä rakkaus heille tarkoittaa? To be with them. Ja ihan vaan olla läsnä heidän kanssaan. This is exactly what all the time missionaries have done. Tämä on se, mitä lähetyssaarnaajat ovat kaiken aikaa aina tehneetkin. First they went to the place where the lost were. Ensin he menevät sinne kadonneiden luokse. To live with them. Eläkseen heidän kanssaan. To learn the language. Ja oppiakseen kielen. To eat their food. Syödä heidän kanssaan. And to share their environment, including the bacteria and viruses. Ja sitten myös jakaa kaiken sen ilmapiirin ympäristön heidän kanssaan. They smell. Hajut, tunteet, kaikki mahdolliset. All what it concern their life. Kaikki mitkä liittyvät elämään. And to start living their problems. Ja sitten elää myös heidän ongelmiensa kanssa. And to tell them about God. Ja sitten kertoa heille Jumalasta. Till they understand. Kunnes he ymmärtävät. But they came down. Mutta he tuli tavallaan alas. That's our job. Ja se on ihan sama tehtävä meillä. Don't suppose that your neighbor knows who is God. Älä oleta, että sun naapurisi ymmärtää tai tietää, kuka on Jumala. Go. Mene. And ask him. Ja kysy häneltä. And hear what he says. Ja kuuntele häntä, mitä hän sanoo. Try to speak their languages. Ja yritä puhua hänelle hänen kielellään. And if possible also eat the thing they eat. Ja ehkä jaat aterian hänen kanssaan. You can invite them for a coffee. Ja kutsu kahville. And you pay the coffee. Ja sä maksat sen kahvin sitten. So in this union. Eli tässä yhteistyössä.
One plus one begins to be more than two. 1+1, se on lopulta enemmän kuin 2. There is coming a lot of more. Syntyy paljon. More. One plus one is more than two. Aina syntyy lisää siitä. Niin, että se on enemmän kuin 2. I ask again. Esitän uudestaan sinulle kysymyksen. If the Father, Son, Holy Spirit and the whole heaven. Jos Isä, Poika ja Pyhä Henki ja koko taivaat, kaikki taivas. If the whole kingdom came down. Jos toi valtakunta tulisi alas tai tuli alas. To share this great message. Jakaakseen tämän upean viestin sanoman. Why they do need us? No minkä ihmeen takia ne meitä sitten edelleen tarvitsevat? Don't they have enough strength? Eikö valtakunnalla ole tarpeeksi voimaa? Don't they have sufficient resources? Eikö valtakunnalla ole kaikki tarvittavat raaka-aineet? Enough love? Eikö siellä ole tarpeeksi rakkautta? Why do they need us? Mitä se valtakunta minulla tekee? It's not for us. Mutta eihän se olekaan meille. It's because this job. Johtuu siitä, että tämä tehtävä. Is the greatest thing that will ever happen in the whole eternity. Se on suurin asia, mitä koko ikuisuudessa tulee tapahtumaan. There's not going to happen anything superior than salvation. Ei ole mitään suurempaa kuin pelastus. No. Ei. Not at all. Ei mitään. And God thought that if he saves you, Jumala ajatteli, että jos hän sinut pelastaa, is to bless you, ja siunaa sinua. And the biggest blessing he has for you. Ja suurin siunaus, mikä hänellä on sinulle varattuna. Before you go to heaven. Ennen kuin taivaaseen pääset. Is to do with him. On hänen kanssaan olla yhteistyössä. The biggest job. Se suurin työtehtävä. That would ever be done on earth. Joka tullaan ikinä tekemään tässä maailmassa. It is so important for him. Se on hänelle niin tärkeä. That from the eternity. Että sieltä ikuisuudesta. He chose the name of his son. Hän valitsi poikansa. Joshua. Joshua. Salvation. Pelastus. Jeesus. Jesus means salvation. Jeesushan tarkoittaa pelastus. And Jesus is going to keep that name forever. Ja Jeesus pitää tuon nimen itsellään ikuisuuden. He will be the salvation of the Lord. Hän on Herran pelastus. He needs you. Hän tarvitsee myös sinua. Because he wants to need you. Koska hän haluaa tarvita sinua. He needs you. Hän tarvitsee sinua. Because he does not want anyone of his children to lose this blessing. Koska hän ei halua, että kukaan lapsista menettää ton siunauksen. You are very sure God wants to bless you. Olet siis varma siitä, että Jumala haluaa sinua pelastaa. Are you? Oletko varma, että Jeesus sinua haluaa siunata? I'm sure of that. God wants to bless me. Minä uskon, että Jumala haluaa minua siunata and myös. And the biggest blessing he has is this job. Ja se kaikista isoin siunaus on tämä tehtävä, tämä työ. Salvation is God's masterpiece. Pelastus on niinku Jumalan suurin työ tai luomus. And he wants you to participate in this glorious task. Ja Jumala haluaa sinut osalliseksi tuohon upean tehtävään. In front of his eyes. Hänen silminsä edessä. There's nothing greater than this. Ei ole mitään suurempaa kuin tämä. You cannot do anything better than this for him. Mitään muuta et voi hänelle tehdä. I mean to receive his salvation. Muuta kuin vastaanottaa hänen pelastuksensa. And share this salvation. Ja sitten jakaa se toiselle. Nothing else. Mitään muuta ei ole. And for that we all need help. Ja me tarvitsemme apua sitä varten. We need each other help. Tarvitsemme toinen toistamme. His help. Tarvitsemme hänen apua. And he needs our help. Ja hän tarvitsee meidän apua. Imagine. So, dear, if today you hear the voice of the Lord. Jos tänään kuulet Jumalan äänen. Saying, who will go for us? Kuiskaavan, että kuka menee meidän puolestamme. What are you going to reply? Mikä sinun vastauksesi siinä on? If we are humble, jos me olemme nöyränä, before God and before the people, nöyränä Jumalan ja ihmisten edessä, to ask God first, ja esitämme Jumalalle kysymyksen, do you really need my help? Tarvitsetko sinä todellakin minua? Can I help you? Pystynkö minä sinua auttamaan?
And in the same attitude. Ja samassa samalla asenteella. Turn to your neighbor. Ja käännyt sitten naapurillesi. And ask, do you really need my help? Ja kysyt, tarvitsetko apua? Can I help you? Voinko minä auttaa sinua? I think that with this attitude we are ready to go. Jos meillä on tämä asenne, silloin minä uskon, että olemme valmiita lähtemään. We still need a lot. Me tarvitsemme edelleen paljon. But if we have this attitude, mutta pelkästään tämä asenne jo. We have it all. Meillä on silloin kaikki. You are blessed. Olet siunattu. And you are going to be a blessing. Ja sinä tulet olemaan siunaus. Just thinking this way. Ajattelet vain tällä tavalla. Yep. Yep. And Mikko goes on with prayer. Mikko jatkaa. And we have praising here. We would like to dedicate a time of prayer now when you're going to think about what we talk. Not just to run. Well, you can run home if you want. Haluaisimme pitää pienen rukoustuokion tässä lopuksi. Ihan on toivottu ajatella näitä asioita. But take this time. Käytä tämä aika hyväksi. If you ever heard the word of the Lord in your heart. Jos olet Jumalan sanan kuullut sydämessäsi, Jumalan asking, kutsun. Yeah, asking you, are you going to help me? Kutsun kysyvän, autatko sinä minua? Now is your time to think about it. Nyt on hyvä aika ajatella sitä. Amen.